Moi! Eli me tehtiin nyt heti toinen video perään, koska meillä ei ole mitään tekemistä. Paitsi, okei, meillä on aina tekemistä, mut siis... niin, ajattelin nyt silti tehdä. Joo, eikä siis. Joo, me kerrotaan nyt itsestämme. No nyt aloita. Okei. Eli mä kerron aika itsestäni, sit Nea kertoo itsestään, sit mä kerron niinku kaiken mitä mä tiedän Neasta, ja mistä mä tykkään siitä ja mistä en, niinku hyvät ja huonot puolet, ja sit toista bla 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 bla. Okei, mun on pakko näyttää nää korjat. Tosta puuttuu se toinen, ei kun tosta, puuttuu se toinen kultainen, sit tosta puuttuu hopeat, ja sit tosta puuttuu pinkit, mitkä on koulussa. Oko. Oko. Niin, mä oon 13, mä oon 7. Mun nimi on Nea. Mulla on ruskeat hiukset. Mä harrastan tanssia, kahtotanssia. Mä harrastan katutanssia, mä lopetan sen perseestä. Ja sitten mä harrastan disco-orientaalitanssia. Siis on sellaista. Ja sit mitäköhän mä kerron? Joo, eli siis mä oon harrastanut disco-tanssia. Kauanko mä harrastan? Mä oon harrastanut niinku viime kaudesta asti, eli mä oon harrastanut nyt vuoden suunnilleen sitä. Sitten, kun mä tutustuin Neaan, niin sen jälkeen mulla on jäänyt parit tanssia, parit harkat välistä, koska silloin just siinä päivin Nealla ei ollut harkkoja tällä. Ja mä tykkään jäätelöstä. Ja ruuasta ja paljuotelta. Kerro siitä Lilikoirasta. Joo, meillä on koira. Ja siis meillä on koira, se on kääpiövillakoira, sellainen pikkunen musta kikkura-kakkura. Ja se on leikki, se on hirveen villi. Se on jo aikuinen, mutta se on silti sellainen kuin Bambi. Se kuvaa sitä parhailleen sellainen. Sitten, nyt kun katselen, niin olen itse tehnyt itselleni. Olen oikeesti tehnyt näitä, älä dissaa, nää on hienot. Okei, voitko nyt kertoa itsestäsi? Älä vaihda puheenaihetta. Joo. Sitten mä tykkään sipseistä. Oikeastaan mä rakastan ruokaa, mä vois eläimän ruokaa. Sitten mä tykkään Neasta. Ole hiljaa, tollasia ei puhuta. Sitten mistä mä en tykkää? Mä rakastan poikia. Okay. Mä oikeesti, mä tykkään pojista. Mä tykkään pussailla. Mut tällä hetkellä mulla on poikaystävää, kun mun poikaystävä, sen kuvan tuolla katossa. Siis ei se oo kuollut! Oh my god. Sen kuva on oikeesti tuolla katossa, mut se ei näy. Niin siis tässä koko ajan räplässä puhelin tossa. Niin, mitäköhän mä oon sanonut? Sitten mä rakastan lakata pinsiä. Sitten mä oon samalla Facebookissa, kun mä puhun. Mä kommentoin valokuvia kuule. Kato, ihana. Hetki pieni, meidän täytyy katsoa yksi valokuva. Otto, minne katsoa? Tuolla on ihan hirveet korttelit. Älä. No kato tuon. No, on todella. Mä vaan arvostellaan toisia täällä, että ne ovat kauheat. En nyt, se on niin kauheat. Joo. Okei, no niin, jatketaan. Joo, nyt jatkaa. Joo siis, no en mä tiedä mitä mä kertoisin, mistä mä en tykkää. Mä en tykkää kaksinaamaisista ihmisistä, enkä mä tykkää sellaisista, jotka valehtelee. Sit mä en tykkää... Mistähän mä en tykkää? Mä tykkään lumesta. Mä kesästä. Molemmissa on huonoja puolia, molemmissa on hyviä puolia. Mulla on synttärit 29. kesäkuuta. Tää on mitään. Ja lähettää postislahjoja. Mut mä en kerro mun osoitetta. Et saat just ite etsiä mun asunnon, jos haluat. Mä asun tällaisessa kivassa omakotitalossa. Mun on pakko näyttää kulkona lunta. Ei näy. Näkyyhän. Jos ei näy, niin... Okei, Sherlock ulkona lunta. Siis mä asutaan Vantaalla. Okei, mä kerron.
Mä oon blondi, mä oon vähän tyhmä. Mä oon piiloblondi. Niin, se on piiloblondi. Mä harrastan jalkapalloa, mä oon harrastanut sitä varmaan kohta 5 vuotta. Mitäköhän mä kertoisin? Mistä sä tykkää? Mä tykkään Mikä ikäinen sä oot? Teasta. Minkä ikäinen sä oot ja mikä sun nimi on? Joo, ymmärrän. Ja sit mä käyn alasteet, mä oon 12. Mulla on synttäri 2. tammikuuta. Mä en tykkää talvesta kovin paljon, koska lumi on ärsyttävää. Jos sitä on liikaa, niin se ei oo kiva, koska pitää rämpiä siellä Niin ja tuolla nyt on jo ihan tarpeeksi, toi riittää. No! Niin ja sitten... No! Joo! Soitin! Heippa! Kiinnostaa. No, kertokaa. Ai, mitä mä olin kertomassa? Olit sä... En tiedä. Et sä oot jo 2 alkuun. Et tykkää musta. Niin, mä tykkään mustasta. Mäkin tykkään tosi paljon pojista. Mä en seurustele tähän hetkeen. Koska... Mikäinen mä oon ollut yhdessä, mä oon kusipäitä. Nykyään. Älä vaan kun kaikki poikia, vaikka pojat on ihan niin. Ei kenen kanssa seurustellut, paitsi se. Kuka? Puistaa. En mä tiedä. Puistaa, älkää katsella. Puistaa. Ei se video enää päällä. Vai! Okei. Hei taas. Sitten mä käyn tykkää... Onhan se ihan komea. Mä käyn tykkää kaksinaamaisista, tai sellaisista, jotka valehtelee ihan hirveästi tai haukkuu. Mua Jos ne haukkuu, että ne on niin ärsyttäviä, mua kiusti ala-asteen, mut sit mä sanoin niille kiusaajille, haistakaa pois. No, mua kiusataan nyt silleen. Niin muakin. Mä kyllä niitä kiusaajia turpaa. En mä oikeesti, mä en oo kiusaaja. Okei, kun mä välillä mä ehkä haukun jotain ihmisiä arvostan. Niinku äsken. Mut siis... Niin kuin mä jouduin siitä yhdestä vaikeuksia, kun mä haukuin. Mutta mä en silleen... Ottakaa hetki. Joo siis... Mä en halua ilkeä ihmisille, mutta mä saan mun rehellisesti mun mielipiteen. Esim. Jos ne on vaikka hirveät vaatteet, tai vaikka kauhea takki, mä oon silleen, vitsi sulla on kauhea takki, tai mä en tykkää tosta takista. Paitsi et mulla on kivoja takkeja, koska joo, sekin käytiin niitä. Niin, mä oon käyttänyt tuota takkia sikakalla, jos ois valkoista nahkatakkia, missä on karva. Okei. Sitten tämä minuutti, Harri. Aletaan haukkumaan toisiaan. Ok, tästä videosta tulee liian pitkä. Ei, annetaan olla. Kyllä ne kattoo, koska ne kyllä sieltä tulee ihan sikapittiin. Joo. No, me tehdään lisää videoita. Ok. No. Tehdään. Mut hei. Ei kuulu muuten. Kuunnelkaa tämä. Me tehdään seuraavaksi video, missä minä esittelen minun kynsilakka. Tadalla. Sano moikka. Moi!